now. Wow, 什么？granaatti. Osuma. Taas siis, mä käyn. Nyt mä en osuun jeppuun tähän kertaan. Tätä on monta kaveri! Mitä mä tein suoraan nää pelot? Tässä on sen verran pitkä tää perä, on hiukan hankala ottaa niinku väärää puolelta. Tippuneita. Tää saa tosi monta kaveri! 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mennään tota kautta. Onkohan ne meidän pikkukukset täällä jossain? Okei, se oli vissiin tyhjä. Yes. Joo, yläkerta tyhjä. Ei tää on kiinni. Yes. Okei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhat on. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhat on. Nauhat on. Joo. Tässä on 2 tippunut takaja. Nauhat on. Pukko. Yksi. Täältä pois. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhat on. Täällä on tippuneet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhat on. Taitaa olla aika tyhjää jo. Ei tiedä tosi kuitenkaan, mutta kyllä sieltä olisi tultu päälle, jos siellä olisi joku tyhjä. Mahtoiko olla siio? Mä luulen, että tässä oli kaikki keltaisetkin. Kyllä mä luulen, että se oli siinä. Peli ohi!